Ai vittu. Ei karvaperse, kuka kuoli? Minä. Karvaperse, perkele. Mä tiedän, mut ketkä kuoli saatana neekerit? Ei sillä mitään väliä, voitos tästä pelataan. Vaihoi vittu asetta. Saatana karvaperse. Ajoksin karkua, se voitetaan. Hullu jätkä toi tonttu. Mä en nyt ketään crossaava, he on tossa ryömiä. Mitä jos molemmat sinne? Vittu! En mä tiedä, en vittu oliks siinä molemmat. On siellä. Excellent job, Ghost. Vittu vaan mä sanoin tontulle, et saattaa tulla snipalooti päähän. No kunnon haartaa ja hanki elämä, homo. joo. Voitte kaiks rundi. Pieskö mun alkaa snipaa? Ei kannata, että se varmaan auta sua. Mitä se on, se tulee? Ei oo tottaa. Tomo. Ei jumala, tää on niin hauskaa. Kyllä voitetaan nää vielä. Juu, voitetaan. Ihan karvaperse, istutte jossain. Sitä alkaa kuvittaa perseeseen, niin sit tulee lähelle. Jep. Siis ihan sama kenen puolella mä oon kuseen. Me kustaan ihan vitun 100. Kuinka paljon sä kuset? Tosi paljon. Kuskitaks me uudestaan?